Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraft-joulukalenterin pariin ja vielä takkuilee vähän se. Eli nyt on maanantai ja kolmas luukku luvassa. Viimeksi oli tämä adventtikynttelikkö, mihin sitten tuli sunnuntain kunniaksi, eli ensimmäisen adventin kunniaksi kynttilä sytty. Ja sitten taas joka sunnuntai laitetaan aina, ja kun on neljäs sytytetty palamaan, niin sitten ollaan jo tosi lähellä joulua. Mm-hmm. Mutta nyt kolmas luukku, missä se täällä on? Tuolla näkyy, mikä se on. Mennään katsomaan. Katsotaan, mikä siellä on. Nämä on kyllä vähän jännät nämä teksturipaketit, kun nämä tämmöiset niinku karheet pinnat. Niin, no se on niinku kudottu villa. Että se on niinku raakaa villaa tai sellainen. Mutta se on ihan hyvä, kun se tosiaan ei ihan kauheasti kerätty etsiä, että mitkä olisi hyviä. Mutta avataan sitä paketti, katsotaan, mitä sieltä paljastuu. Sieltä paljastuu joulusukka. Eli tähän olisi tarkoitus nyt sitten joulusukka rakentaa, ja Mippeli saa sen kunnian, että pääsee rakentamaan ton joulukukan siihen, joulusukan siihen. Joo. Ja katsotaan, minkälainen sukka sieltä Mippeli tekee meille. Minkälainen tulee. Mä en itse asiassa itsekään ihan tarkalleen. Mippeli on suurimman osan näistä tosiaan suunnitellut kaikista. Ja nämä ensimmäiset ainakin on nämä aika nopeita, mutta sitten välillä tulee tuolla semmosia, mitkä sitten on vähän pitempiä menee sen tekemiseen. Mä tiedä. Olisiko noin? No se voi itse asiassa ihan noinkin olla. Se on hyvä sukka. Joo, voisiko se pitänyt laittaa sukat vai riittääkö se yksi sukka? No yksi. Yksi. Yksi riittää. Koska se on se, mikä roikkuu takan päällä. Niin, niin. Joo, kyllä. Eli nyt oli kolmannessa luukussa löyty joulusukka. Ja tosiaan huomenna nähdään sitten neljännen luukun parissa. Niin se on siihen asti. Moi moi! Moikka!